lapset helpommin just avaa sähkölaitteen. No, niille ei välttämättä vielä siinä vaiheessa ole iskostettu sitä sähkökammoa. Tai ainakin on huomannut työpajoissa sen, että miten niin kuin pelokkaasti ihmiset monesti suhtautuu siihen sähkölaitteeseen, että se on niin kuin ihan semmoinen taikajuttu siinä, että se on jotain mystiikkaa, mitä siellä sisällä. Heti kun ruuvi aukeaa, niin siellä on kuolemanvaarat valloillaan, mutta eihän asia ihan silleen ole. Että sähkölaitteessa tietysti on se mahdollisuus siihen onnettomuuteen jonkun verran helpompi kuin esimerkiksi lusikalla. Mutta ihan niin kuin kaikissa muissakin asioissa, niin se tietämättömyys lisää pelkoa. Ja varsinkin, jos sut on pienestä pitäen koulutettu, että sä kuolet, jos sä kosket tonne. Niin totta kai sä pelkäät sitä. Sielläkin oli. Joo, otetaan toi. No Antti tässä terve. Tosta me ollaan kokeellisen elektroniikan seuran kanssa tulossa pistämään meidän settiä sinne tuossa pystyyn pikkuhiljaa. Löytyykö sieltä jotain aktiivikaiutinta talosta? Tässä mietittiin, että mitä me täältä työhuoneelta pakataan. Niiden laitteen varausjärjestelmä on kaatunut, ne ei tiedä mitä niiltä on varattu. Teknologistaan väittää, että meillä on varaa. Se on kyllä ihan totta. Olisi pitänyt vaan aloittaa puhelu eri tavalla. Totta. Soita silleen ja sanoa, että unohda kaikki mitä mä sanoin äsken. Niin. Installaatio 1 TV. Mä ehdottaisin Joku pieni. Mitä se saa tehdä? Siihen vedetään siihen ja sitten yhteen kaiutin. Sekvenssiä pitää olla sen verran, ettei sytytä tulipaloja. Katoppas miten nätti tää. Pistää jatkis ja pari tämmöstä.
silloin aikoinaan, kun perustettiin seuraa, siinä oli muutama vaihe. Oltiin ensin perustettu bändi. Bändi perustettiin, kun saatiin keikka. Käytiin koneistossa 2002 soittamassa. Sitä varten piti olla bändi, jolla on nimi, että se voi laittaa ohjelmaa. Seuraavana syksynä sitten tultiin siihen tulokseen, että jotta voisi tehdä jotenkin laajemmin erilaisia juttuja, niin olisi syytä olla tällainen joku muu toimija kuin bändi. Oli jotenkin tämmöinen halu promotoida tämmöistä sekä erilaista tekemistä että erilaista soundia. Että sitä soundia me aika paljon just silloin haettiin, että haluttiin löytää asioita, jotka kuulostaa erilaiselta kuin tämmöiset kaupalliset sovellukset, mitä saa ostaa. Me saadaan materiaalia aika monenlaisista paikoista, että osa on ihan kirpputoreilta, että jos oikein siistejä juttuja nähdään, niin niitä oikein ostetaankin, mutta siis tosi paljon tulee sen kautta, että ihmiset tietää, että mitä me tehdään ja aina kysyy, että hei, että nyt täällä olisi tämmöistä matskua, tarvitteko? Jokainen roskalava katsotaan, mikä vastaan tulee, että niin kuin ihan, se on tämmöinen, onhan se tietty velvollisuus. Missio on kai pääsääntöisesti pysynyt samantapaisena, että pyritään kiinnittämään huomiota tähän jätteeseen sekä positiivisessa mielessä sen suhteen, että miten siistiä matskua tai että miten niin kuin mahtavia juttuja tästä voi tehdä, että, niin kuin että myös tässä negatiivisessa tämmöisessä muistuttavassa mielessä, että hei, että tämä on sitä matskua, mitä me elämäntapa jättää taakseen. Mutta kyllä sen huomasi lapsistakin, että kyllä niinku tommonen täysin järjetön tuote, mikä ei tee mitään, joka vaan se, että se vaan toimii täysin eri tavalla kuin, eikä edes täysin, vaan pelkästään jonkin verran eri tavalla kuin kaupalliset tuotteet, niin lapset meni ihan pähkinöiksi, että ei tai että jotenkin nekin havaitsee selkeästi tämmöisen ero, että kun on massatuote ja sitten on vähän tuunattu massatuote, niin se on sitten se on vaan paljon siistimpää. Harrit Nuutille syntymäpäivälahjaksi. 5-vuotis syntymäpäivänään sai tällaisen hienouden Nuutti. Tämä on tällainen neuvostovalmisteinen leluurku ollut alun perin. Tässä on just enemmän tätä kuin itse tekee, niin saa sellaisen kuin tulee. Nyt filtteri ei ohjaa mikään, se pysyy aika lailla paikallaan. Ja Sample at Hold tekee sitä, että LFO-signaali nousee niinku kolmio ja sitten se nappaa sieltä eri tasoista ohjausjännitettä, jonka se syöttää nyt tonne
filterille ja sitten sen näytteenotto taajuutta voi täältä. Elektroniset laitteet, eihän ne eroa mistään muista tavaroista sinällään, että niin kuin muutkin tavarat, niin ihmiset yhdistää niihin erilaisia muistoja ja kyllä niihin tulee joihinkin ainakin jonkunlainen tunneside. Ehkä tällainen nykyinen elektroniikka, niin se ei ole niin pysyvää, että siihen ehtii muodostua välttämättä sellaisia muistoja tai sellaista niin kuin vahvempaa sidettä, että se on ollut vuosikymmenet siinä hyllyn päällä. Elektronisilla laitteilla nimenomaan se tunnesiden puute just ehkä on siihen nykykulutukseen yhdistettävissä. Just se, että sä tarvitset se uusimman mallin, vanha menee vähänkin rikki, niin ei siinä ole sitä fiilistä. No hitsi, että mä nyt laitan tämän talteen, että tää oli kuitenkin kiva esine, että mä oon tästä tykännyt. Ei kukaan ajattele sille, ne heittää sen menee ja ostaa sen uuden mallin tai ei se tarvitse edes olla rikki sen laitteen, että se riittää, että se ei ole enää muodikas. Täällä on kans tällainen purkki. Tää on jopa oikein signeerattu. Tää piti mennä tilaustyöksi, mutta sitten ajattelin, että en raskinut luopua. Huomasin sen, että kun patterit loppuu tai alkaa olla vähemmän virtaa, niin se tietysti vaikuttaa moniinkin laitteisiin tosi hauskalla tavalla. Mutta tässä mun mielestä toimii ihan kivasti, että mulla on sekä säädettävä, että se laittaa vastusta niin kuin tuohon virtajohtoon lisää, että tää saa vähemmän virtaa, joka siis muuttaa aika paljonkin sen soundia. Melkein kaikki jotkut säästä 80-luvun alun telkkarit, niin ne toimii vieläkin about moitteettomasti. Mutta sitten taas vaikka 5 vuotta sitten ostettu telkkari saattaa olla jo ihan mykkä. Jos mennään tällaiseen tekniseen pikku yksityiskohtaan, niin noin elektrolyyttikondensaattorit, joista kyllä kaikki, jotka vähänkin elektroniikasta tietää, että ne niin kuin vanhenee, kuivuu, että ne ei enää sit toimi. Mutta on se musta vähän kummallista, että se sellaisissa jossain 70-80-luvun laitteissa ne voi olla ihan kunnossa, mutta vuoden 2006 laitteista ne on jo niin kuin mennyt paskaksi. Laitteet aina korvataan melkein samanlaisella laitteella, joka on vaan hieman uudempi. Ja se, että saasta laivataan takaisin Kiinaan, mistä se on tullut. Jos ne kasautuisi kaupungin laidalle pinoksi, niin kuin jätteet on ennen kasautunut, niin sitten me jouduttaisiin kohtaamaan se tosiseikka, että hei, että ne päätyy jonnekin. Nyt ne siististi katoaa ja me ei tarvitse huolehtia niistä enää. Tilalle tulee uudempi versio ja voi olla taas onnellinen sen 6 kuukautta, kun se toimii. Laitevalmistajalle on siitä aika paljonkin hyötyä, että tehdään huonoja laitteita. Ensinnäkin se, että ne saa ne uudet mallit myytyä. Toinen pointti on se, että jos ei tarvitse tehdä kestävää, niin voi tehdä tietysti halvemmalla. Eli tuotantokustannukset on pienemmät ja sitten se tavallaan voitot on sitten taas suuremmat. Kuka ei oletakaan, että mikä ostettu laite kestäisi kovin pitkään ja kuka ei sure sitä, koska halvalla saa uuden. Ja jos menee heti rikki, niin saa takuuseen aina uusia. Ja takuaika on se niin kuin tuotteen odotettu elinikä, että tän aikaa mä saan sieltä tiskiltä uuden. Se tuotteen kierto sieltä kaivos- ja öljyteollisuuden tuotteesta taas takaisin ongelmajätteeksi. Se on siellä ollut öljynä pitkään ja se tulee olemaan siellä ongelmajätteenä maailman loppuun saakka, mutta että se on tuotteena sen 3-12 kuukautta, jos hyvin käy. Sulla on sitä kiinalaista kodin elektroniikkaa koti täys ja sit sitä niin kuin lähes tauotta ostetaan jotain uutta laitetta, kun edellinen on vanhentunut tai hajonnut tai mitä vaan. Niin
saadaan ihmiset pysymään siinä rotaatiossa. Ei täällä tää minun kaunistautumislaite Danielilla. Mitä se nyt se? Se on ihan huonossa kondiksessa, kun kaunistautumislaite on tää. Ei tämmöllä löytyy Roskalavaltoinen vanha ja kaunistautumislaite. Siinä on ollut sellaisia lasiputkia, missä on erilaisia kaasuja ja sitten siitä tulee sellaisia korkeaa jännitettä. Sitten sillä voi tökkiä silleen ihoon. Älä mene ovesta! Me ollaan käytävä muusikon. Voisi ottaa aseman niinku tohon nurkkaan ja sitten vetää hitsikeikkoja aina kun tulee sopivaa tilaa. Ei sisällä. Itse me just aloitettiin. No, Käy ennen sisällä, kun vaan alkuun. Käy ennen. Ville, älä putota mitään. Joo. Sitä varten mä täällä onkin. Ihmisten... Tuntuu vähän jäävä. Heittele niin sitä. Oi. Mä aloitan näitä. Tämäkin kun laittelee sivuuteen jotain. Nyt rikoitte sen. Mitä vittua te säästitte? No jätkät. Ihan hyvä meininki. Mikä puuttuu? Ei, mikä oikeesti puuttuu? Tää rikki tää savana. Täältä päin. Ai, se on lähtenyt irti sieltä. Joo. No se unohtuu työntää sisään ennen kuin mentiin ovesta. Ei se nyt on hyvä syy rikkoa setti. ei joo. Se on ihan hyvin toimi, kun mä toin tätä. No kiitos. Tämmöstä se on. Se nyt saatana ainoa ratkaisu aina vasta. Ei, älkää nyt kovatko mua enemmän se on. Oh yeah. Räppikoneet on kohillaan. Tässä. Nää on niinku...
rytmikoneena oli sillä keikalla tosissaan. Nää on laskukoneprinttereitä. Hyvät oli rytmit ja funkit oli beatit. Yeah. Siinä oli meidän ensimmäinen rytmikone. Itelläni on ollut vähän tällainen niinku ihmeellinen asennoituminen näihin rytmikoneisiin, että rakensin sen jälkeen tällaisen rytmikoneen, joka ei yhtään sen järkevämpi. Täällä on reikiä tämmöisessä systeemissä. Ja täällä on valovastuksia. Ja sitten tulee melodiat siitä, että miten se heiluu, kun tää tässä pyörii. Hyvin järjetön rytmikone. Täälläkin on yhden keikan homma. Meillä oli tällainen niinku HEM-niminen Home Entertainment Modular, joka oli vaan rakennettu näistä viihdeelektroniikkakeskuksista ja kotistereosta rakennettua kamaa, mutta vähän niinku syntikaksi. Tää oli se rytmikone. Tässä on ollut kyllä kovat rytmit. Kattokahan pirulauta. Päälle pois. Onko teippi? Ei oo teippiä. Tää pyörii tässä näin. Jee. Huoltoa saattaisi kaivata pikkuisen. Yritin rakentaa vähän digitaalistakin sekvensseriä, mutta sekin taitaa olla huoltojonossa. Itse asiassa tää melkein toimii. Toimiihan se itse asiassa joo. Suorastaan melkein käytännössä. Nää ei ihan niin kuin pitäis, mutta eihän minkään pidäkään toimia niin kuin pitäis. Pakkaan tässä nyt, kun tänne asti ootte tulluna, niin esitellä neiti aika. Meillä on kuitenkin alkuperäinen neiti aika mestoilla. Hitto soiko, että on siisti vekoota. Ihmiset vaan tuo tällaista ihmeellistä kamaa sattumoisin, kun kuulee, että hei, teille voi dumppaa ongelmajätettä. Ja myös, että olette kiinnostunut elektroniikasta, niin semmonen niinku yhdistelmä toimii ilmeisesti. Tilaahan tässä loppuu, että eihän tässä niinku järkeä ole koko hommassa. Heräskö Vilja? Joo. Meneekö toi pystyyn? Oliks tää lähes Hartsa? Onks tää lähes? Ei. Aha, okei. Mun idea tuosta workshopista olisi se, että otetaan mankkoja ja sitten sitä mukaan kun niitä saadaan siinä bendattua, niin tehdään sekkariohjattuja pöriseviä mankkoja ja sitten kasvatetaan pinoa. Tuleeko ne mukaan? No, ehkä ei tule. Siinä niin 3 käyttökelpoista vähän tyhjää. Tuleeko se Villen sekkari? Mikäs se on? Nosta sieltä toiset. Katsotaan, että pystyykö sitä. Tosi nätisti. Olikohan vanhalla, kun me puhuttiin, että me humalassa lupauduin opettaa teitä tekemään jotain, pitämään jotain tämmöistä rakennusmeininkiä. Ja sit varmaan, no ehkä siitä se on pikkuhiljaa sitten kehkeytynyt. Me ruvettiin alussa käymään täällä, että Harri just opetti meille näitä sekkarijuttuja sun muita ja yritettiin kasata jotain.
Mä tykkään siitä opetuslapsitermistä. Pyöritään täällä ja yritetään tajuta jotain, koska tää on tosi siistiä. Me ei olla millään tavalla rekisteröity tai muuten tämmöinen virallinen organisaatio. Meillä ei ole mitään selvää määriteltyä tapaa ottaa uusia jäseniä. Niin sitten uudet jäsenet tulee tähän just tämän kautta, että ne on jotenkin touhussa mukana riittävän pitkään, niin sitten ne jossain vaiheessa määritellään jäseniksi. Ville, herää. Ville, vartin päästä alkaa työpaja. Ei, pitäis lähteä. Onko se elossa? Hei. Pitäis lähteä. Vartin päästä alkaa työpaja. Nyt ylös. Eikö tule perästä? Kyllä ennen ihmiset korjaskin just laitteet himasta, ne avasi ne ja katsoi mikä on vialla, mutta ei sitä nykyään kukaan tee. Varmaan osittain just johtuen siitä, että on niin pitkään peloteltu. Jos mä kelaan omaa lapsuutta, mä muistan sen, että meillä kun insinöörikodista kun tulee, niin sit siellä mun isä, kun joku laite meni rikki, se otti ruuvimeisselin ja pisti sen paloiksi ja laittoi sieltä, että vaikka sieltä kahvinkeittimestä se yksi kytkin ja yksi lämpövastus ja niin kuin, että ne oli niin kuin, kaikki oli tavallaan käyttökelpoista. Niin kuin peruselektroniikassa kaikki on niin kuin, mikä tahansa voidaan käyttää uudelleen. Jokainen niin kuin elektroninen peruskomponentti voidaan käyttää sitten johonkin muuhun. Meidän työpajoissa nyt tosi usein tulee sitä kommenttia, että en mä niinku voinut kuvitellakaan, että niinku se on näin helppoa ja että tosta vaan voi niinku laitteita avata, että ei sieltä tullutkaan sitä kammottavaa hirviötä sen laitteen sisältä syömään sua, vaan nimenomaan se, että jos vähän viittii ottaa selvää, niin tietää suurin piirtein mistä on kyse ja sitten on aika turvassa. Vaarat on, mutta ei se tarkoita sitä, että mihinkään ei saisi koskea ja kyllä ne niin kuin, tavallaan on vähän liioiteltuja. Niin kuin melkein kaikissa asioissa meille opetetaan, että mikä kaikki on vaarallista. Että jos kaikkea sitä täysin uskoisi, niin eihän tämän pitäisi olla sängyn alla piilossa silmät kiinni ja ehkä sielläkään ei olisi niin turvallista. Seuraavaksi tästä lähdetään tuonne työhuoneelle päin, että tervetuloa vähän jamaillaan. Ai meneekö niin Tänään menee kohta luuttipajan kotiin. Ja sitten mennään työhuoneelle ja vähän jammaillaan. Ja tervetuloa.